Jan-Mikael Järvinen. Melkoinen trilleriottelu takana, mutta mikä tärkeintä, 4-3 voittoja finaalisarjatasoihin 1-1 tilanteeseen, päällimmäiset fiilikset ottelun jälkeen. Joo, tosiaan voitto saatiin ja siitä lähdettiin hakemaan, että hyvät fiilikset ja mikä siinä varmasti riitti kaikille katsojille vähän siinä tunteita ylhäältä alas, että, mutta mitä tässä nyt päällimmäisenä, niin että onneksi sitten peli loppui siihen hyvään fiilikseen ja sitä kautta saatiin voitto. Tänä oli aivan mahtava meininki Hakametsässä oikein kunnon karnevaalitunnelma. Millä sillä kentällä oli oikein pelata? No kyllä sekin aika karnevaali oli siinä että jossain vaiheessa, mutta kyllä me oltiin hyvin valmistautuneita tänään ja kyllä se yleisö sieltä niin, kyllä sen tuen huomasi ja Antalo uskoi siihen omaan pelaamiseen ja sitä kautta, että tosta vaan kun jatkaa, niin pyritkin totta kai joka jätkä joukkueessakin jatkaa hyviä otteita, että saadaan hyvää tulosta koko ajan. Jos käydään tämän ottelun erakohtaisesti läpi, ensimmäisen erän alku oli aika tasasta puoli ja toisin se eka puolikas, mutta sen jälkeen sitten peli alkoi pikkuhiljaa kääntyä teille ja sinä sitten saitte 2 maaliakin aikaiseksi. Mitenkä se itse summaisi tuon avauserän? No joo, tässä nyt hankala tällä heti pelin jälkeen hirveästi analysoida, että mitä kaikkea siinä oli, mutta kyllä mä mun mielestä, että meillä oltiin niinku aktiivisempia kuin vastustaja ja sitä kautta saatiin vähän se hallintaa meille ja mun mielestä pelattiin ihan hyvä ottelun ensimmäinen erä. Toinen erä oli sitten jatko siihen, mikä ensimmäinen jäi. Kärpille ihan hirveästi kunnollisia hyökkäyksiä tullut ja hyvin tämän prässi toimi ja hallitsitte kentän tapahtumia, saitte vielä 3-0 tilanteenkin taululle, mikä sen toisen erä itteneet. No joo, ja se jatkettiin siitä, mihin eka erä jäi. Totta kai silloin, kun on hyvä fiilis päällä, niin silloin jalka lentää ja hyviä asioita tapahtuu. Että siitä meidän pitää pyrkiä jatkaa jatkossa. Kolmas erä oli sitten aika mielenkiintoinen. 3-0 3-3, mutta lopussa sitten onneksi 4-3 voittomaali summa ottelu. No joo, siinä olikin sitten tapahtumia hyvinkin paljon. Ja vähän se siinä itse lipsuttiin omista tehtävistä ja hommista, että kaveri sitten pääsi kuittaa niiden ylivoimat ja vie sen tasoituksen siinä 5-5. Mutta onneksi joukkue näytti sitkeytensä ja sen, että siellä usko pysyy, vaikka minkälaista peliä välillä olisikin, ja saatiin sitten kaivettua se tarvittava 4. maali sieltä. Kerro, miten hankalaa se oikein on ja mitä puhutte jätkien kanssa, koska 3-3 tilanteessa niin se oli se peli aika täysin Kärpillä, mutta sitten vielä pystytte kääntämään, niin kerro vähän, että mitä jätkien kanssa puhutte. No ei, siinä piti vaan vähän rauhoittaa tilannetta ja valaattaa säijille se, että mistä tässä on kysymys ja mikä se niin kuin pelin ydin on, että ei lipsuta omista hommista ja siitä, että mitä joukkue vaatii. Ja sitä kautta sitten saatiin se, mä tiedän, että miten se sitten nyt ylivoima siitä saatiin ja siitä saatiin sitten se onnistuminen ja totta kai se valaa sitten lisää uskoa tähän ryhmään. 2 ensimmäistä erää näytti, että pystytte haastamaan aivan täysin Kärpät tässä sarjassa. Miten sitten saadaan jatkoon, että kaikki 3 erää on yhtä hyvää? No ei, kyllähän mekin tiedetään se itse ja ei siinä, meidän täytyy vaan niin sanotusti muistuttaa vähän itseämme taas, että se ottelu kestää sen 60 minuuttia ja että siinä pitää vasara kädessä koko työpäivän ajan, ettei voi heittää sitä hetkeksi pois, että kun hommat pitää tehdä niin pitkään kuin pilli soi. Et siitä kun me jatketaan tätä, niin kyllä se pitäisi sitten jossain vaiheessa taas näkyä meidän aktiivisuutena koko 60 minuuttia. Teidän kentältä, sulta ja Palulalta ja Jormakalta ollaan vähän odoteltu tehoja, mutta tänään sitten 3 maalia teidän kentälliseltä. Mitä puhutte Opa ja Joren kanssa ennen illan matsia ja mistä nämä maalit tuli? No siinä oli hyvä, kiekko liikkui hyvin ja äijät liikkui hyvin, että pienestä ne on kiinni tässä playoffeissa, että kuitenkin joukkueet puolustaa hyvin ja muuta, että on siinä paikkoja ollut aikaisemminkin ja se on tolppa sisään, tolppa ulos touhua tämä homma, että pääasia kuitenkin on se, että nyt pelataan finaaleita ja siellä on onnistuneita jätkiä, suurin osa koppi täynnä, että ei se onneksi kuulukaan mennä sillä tavalla, että jotkut jätkät vaan tekee maaleja ja jotkut ei, että se on kertoo meidän joukkueen vahvuudesta, että siellä on paljon ratkaisijoita. Sulla oli henkilökohtaisesti tänään ihan huippuilta. Tappara teki 4 maalia ja jokaisessa maalissa olit mukana syöttäjänä. Ja pari kertaa nähtiin sun
tavaramerkki taas, B-pisteitä Lättyä keskellä, mistä tuli maalin. Kerro vähän, hei, mistä Lättyn salaisuus oikein tulee? No, kai se on sitä toistoja ja toistoja, että niitä on silloin koko ikä tullut niin sanotusti heiteltyä. Ja totta kai se, että jos yhden Lätyn saa perille, niin ehkä uskaltaa toistakin yrittää. Että se on se itseluottamus ja semmoinen, että tietää vähän, että miten jätkät liikkuu ja että ne ampuu niihin, niin sitä kautta sitä uskaltaa yrittää syöttää. Tästä on loistava lähteä Ouluun, missä homma jatkuu sitten lauantaina. Nyt sitten sarja muuttuu paras viidestä. Millaisia ajatuksia lauantaista? No ei, sama peli Oulussa ja pyritään vaan sinne laittaa täydet 60 minuuttia omaa peliä. Ja kyllä mä uskon, että se pitäisi sitten riittää, että viimeksi oltiin jo hyvin pelissä mukana ja vähän sielläkin taas itse sössittiin se homma, että nyt jätetään ne omat hässäkät pois ja lähdetään pelaamaan ehkä 60 minuuttia, niin se varmasti tuo meille positiivisen tuloksen.